Morjesta. No niin, nyt ollaan kuulkaa jännä äärellä. Itse ollaan kyllä tosi optimistisia. Joutuu kato ryömimään täältä, kun on nostettu tavaroita tänne. Pesin tuon tämän istumalaatikon samalla, kun vähän laitettiin kantta, kattokaapa. Kantta laitettiin vähän puhtaammaksi, siistimmäksi. Tästäkin vähän romuja pois, toki pöydällä vielä vähän on jotakin romua. Niin meillä on tälle päivään, kato, on luvattu veneen nosto. Niin saapa nähdä, että nouseeko se tänään sitten. Mä kävin eilettä vaan tuolla muuten vaan, niin tuolla sosiaalitilloissa tuolla nuo, ja se on se toimisto siinä matkan varrella. Niin siitä sitten menin kysymään, että miten tai se sattuu olemaan kahviautomaatilla se satama, mikä päällikkö se onkaan, niin siltä sitten kysyi, että ei, miten muuten se veneen nosto. Ja se muisti, kun mä olin sanonut, että kuun puolessa välissä, mutta kun nyt ei ole vielä kuun puoliväli meille, mä en tiedä milloin tämä video tulee, se voi olla, että se tulee kuun puolessa välissä. Niin muutama päivä aikaisemmin, että jos ne sais nostettua tämä ylös, niin sehän otti ja soitti, kato sitten jollekin. Ja kysyy, ja nyt sitten sanoo, että huomenna kello 12. Mä sitten kysyn, että ajanko mä sen veneen vaan sitten sinne, vai ajanko se joku muu. Niin sanoo, että ajan vaan. Niin. Minä kuule on niin optimistinen, että me laitettiin kuule ruorikin pantiin paikolle tuohon. Ja nyt sitten viime hetken kahveja tässä vielä. Siinä yksi vene oli kyllä siinä nostimella. Voidaan muuten käydä katsomassa, että sattuuko se olemaan. Niin se on. Mehän käydään katsoa, että onko se vene vielä siinä nostimella. Ei, ne on nostamassa jotakin toista venettä jo täällä. Minnehän se menee. On ne laskenut sen yhden veneen, joka oli tuossa pukilla, niin sen on laskenut alas, mutta nostaako ne tämän jälkeen sitten meidän vene varmaan? Joo, se ei vielä tuo kerro mitään siitä, että nouseeko se vene vai eikö se nouse. Mä nyt käyn tuolla taas niissä sosiaalitilloissa, niin kun mä pallaan takaisin, niin mä käyn kysymässä, että onko se meidän vene nyt sitten seuraavana. Nyt suurin piirtein 1,5 tuntia, niin kylläkään nyt 1,5 tuntia pesevät tuo veneen pohoja. Ne siirtää tuon yhden johonkin ja kyllä se nousee tänne. Nousee varmasti. Tänne se nousee, kuulkaa. Tuo moottori on käynnissä. Moottori on käynnissä. Minä kävin kysymässä, että ajanko sinne, niin sanotaan ajaa peräeellä. Katsotaan, kuulkaa, niin varmaan nousee meillä, kuulkaa, tää vene nyt. Mutta mehän joudutaan tästä ensin lähteä ja meillä pitää onnistua tämä lähteminenkin, ettei taas olla köysissä kiinni. No nyt siinä ei roiku mitään semmoisia köysiä, että ei pitäisi nyt tapahtua sille. No niin, hyvin päästi. Täällä on niin rauhallinen tää keli, niin ei mitään ongelmaa. Niin ajamme sen tuonne Maanin parkkiin tuonne. Eikö peräillä? Niin peräillä laitamme tuonne nuin jonnekin. Syvästi menee tuo veneen nuo köydet, niin ei pitäisi olla paha rasti. Tuossa menee vähän loivemmin tuo yksi. Nyt on pakki päällä. Moottori. Jätäks sä meidät tuohon laiturille? Ei jätä. No niin. Ei, minä en ole siinä vennessä. Ei sitä, katsotaan nyt, kun sitä tiedän. Tuonne päin. Työnnä vähän tuonne päin.
Se on nyt hyvä. Nyt. No niin, näin sitä purjeveneellä purjehittaa ylöspäin. Tää on aika mielenkiintoista nousta kyllä ylöspäinkin. Melkoinen laite on kyllä täällä, millä nostetaan. Varmaan nyt pitää mennä pois. Olenpa. Osiko polovi? Osuuko polovi? No. Pikkusen siinä on jotakin kasvustua tuossa. Ei pahaa. Sinkki on kulunut melko loppuun, pitääköhän tuo uusia. Näin se liikkuu. Haluatteko tietää, että täällä on varmaan 38 lämmintä tällä hetkellä? Joku ihme kaliman jälkeinen helle tai mikä lie kaliman helle onkaan. Ilmanlaatu on aika huono. Mutta eiköhän me selviä tämän helteen kanssa. Pitää helle lakki hommata jostakin. Kokkela. Siis tää on aivan uskomattoman puhas tämä. No punaiset osat, mikä oli sitä halpamaalia, niin näyttää, että minun mielestä on jopa puhtaammat kuin se niin sanottu parempi maali. Tulkaa kauemmaksi. Kuka voisi? Ihan liko märkä. Mä oon maalissa. Se punainen maali, niin se lähtee irti. Täällä on mukana. Vähän on semmonen tunne, niin kuin olisi uitettu koira. Mikkiä mulla ei oo, mutta varmaan nyt äänet kuuluu ihan ok. Niin. Se on muuten pesty, mutta nämä nostokohot on vaan niin nyt pesemättä. Mä en tiedä, lähtikö se nyt siestalle just tuo nostaja. Toivottavasti ei. Minä olen kuin oitettu koira, vaan miten se ruukataan sanoa. Onko tukka hyvin ja mitä kaikkea muuta. Tuo on kyllä mukava mies, tuo Peteri. Se sanoo, että Petro, tai sitten kun mä kerroin oman nimen, niin se sitten vielä, kun mä varmistin, että onko se niin kuin Petro, tai jotenkin sanoo, että Peter. Ilmeisesti sen nimi on tää nosturikuski. Nyt se vaan mulle huito, kun se näki, mutta että 5 minuuttia menne. Se tulee. No niin, taas liikutaan. En tiedä, että ajaako se niinkö, missä konne ajaa, joo. Meneekö ne systeemi, millä se, miten se kääntyy?
saa. Pikkusen jännittää istua täällä veneessä, kun ollaan täällä ylhäällä, mutta eiköhän tämä tässä pysy. Nyt on vaan semmoinen helle, että kun meillä ei ole sähköä tässä, niin me nyt joudutaan sitten kaasulla tekemään nuo ruuat. Kun se kysyy tuo Peteri, että nukutaanko me tässä, niin kai me sitten nukutaan. Olisiko tässä nyt niin kuin näin alakumaistiaisia, eli ollaan hirveän tyytyväisiä, kun vene on ylhäällä ja Peteri oli tosi mukava mies, me tarjottiin sille muuten jäätelökin, niin se sai meidän veneen ylös ja sitten vähän jo sovittiin etukäteen, että varmaan maanantaina sitten lasketaan alas. Mutta silti se pikkuset, että no entä sitten, että ootteko te sittenkin tiistaihin asti, mutta kyllä me varmaan saadaan tämä maanantaihin mennessä tehtyä. Ainut vaan on, että jos me ei sitä laakeria nyt saada, tai jos sitä ei ole, niin mä huomenna käyn sen ostamassa. Ja jos sitä ei oo, niin sittenhän me sitä ei voida vaihtaa. Mutta mä sen kumminkin tilaan, niin meillä sitten on matkalle se laakeri. Niin me pystytään tarvittaessa sitten matkalla se vaihtaa tai vaihattaa. Että jos me sitä itse ei saa irti. Pitää katsoa, että miten helposti se lähtee, että saako tämän potkuriakselin irti tuolta konepuolipäästä niin kuin helpommin kuin se, että se pitäisi tuo potkuri purkaa, että me vaan vedettäisiin tuo potkuri pois, niin silloin me saataisiin hakattua irti se laakeri sieltä. Jotenkin sillä. Mutta hei, kiitos kaikille, jotka viihti tänne asti katsoa tämän videon. Ja mehän nähdään sitten varmaan heti jo huomenna, niin kun me ruvetaan tätä menneen pohjaa maalaamaan. Niin otetaan se semmoinen oma juttu siitä.